Sporttiautokomista Jean Niemi. Se syy, miksi mä tulin tänne, oli tämä polttoaineen muutos, mikä tapahtui tuossa vuodenvaihteessa. Jakeluasemille tuli bensiini, tämä E10. Ja nyt sitten kävi sillä tavalla, että ihmiset ei haluakaan tankata sitä, koska se aiheuttaa kaiken näköistä autoa. Sitten tulee hirveästi vikoja, se vie tehot, sitä kuluu litra tolkulla enemmän kuin normaali bensaa. Millä silmällä, millä mielellä olet seurannut tätä keskustelua? No, jossain määrin huvittuneena. Tämä tuntuu olevan semmoista, niin kuin, jotain puhuttavaa täytyy olla, ja nyt se on sitten tämä todellisuuspohja näillä asioilla, mistä puhutaan, niin on aika vähän niin näissä kahvipöytäkeskusteluissa, että se polttoaineen kulutuksen lisäys, niin teoriassa tai käytännössäkään, niin en mä oikein usko niihin litramääriin. Se voi olla niin joku luokkaa 2% tai jotain tämmöistä jossain tapauksessa, ja jossain tapauksessa sitä ei ole lainkaan. Vähän aikaa sitten televisiosta juuri näin käytiin haastattelemassa ihmistä, joka oli tankkaamassa ihan uudella normaalikuntoisella kulkupelillä, ei turboauto, ja sanoi, että hän varmuuden vuoksi pistää 98, koska on kuullut niin paljon moottoririkkoja aiheuttavan tämän E10. Se tuskin pitää paikkansa. Ei voi pitää paikkaansa. Jos sulla on niin nykyaikainen auto, luokkaa jotain 2000-luvun auto, niin, tai ruiskuauto yleensäkin, niin niissä on kuitenkin nakutustunnistin, ja ne on sen verran matalaviritteisiä ne vapaasti hengittävät moottorit, että se menee varmaan niin polttoaineen kulutus ihan just samaan, on se sitten sitä 95-oktaanista E10-bensaa tai 98-oktaanista E5-bensaa. Nyt soittaa asiakkaat tänne ja kyselee, että saanko, mitä bensaa minä saan tankata. No sanotaan nyt tässä vaiheessa, Jean Niemi, että sinä nyt et ole minkään polttoainefirman mannekiini. En ole, että kaikkia käytetään. Että Toinen yksi asia, mitä ihmiset pelkää, on sitä, että E10-bensa syövyttää bensaputket ja auto syttyy palamaan ja perhe joutuu hankeen. Niin, eli tämä pieni ero tai muutos, mikä siihen polttoaineeseen on tullut niin aikaisempaa 5% 10%, niin se on kyllä niin pieni, että se ei niitä letkuja tai putkia siellä sulattele. Et jos sulla on riittävän vanha se kumiletku, niin kyllähän se murenee sitten on niin sen iän vaikutuksesta. Se, että se sattuu nyt sitten osumaan ehkä justiin tähän kohtaan, kun on jotain polttoainetta vaihdettu, niin se on helppo syyttää sitä polttoainetta siitä. E10 on, siinä on 10% etanolia. Etanoli on eräänlainen liuotin-aine. Kaikki karstat lähtee liikkeelle. Tämä on se yksi väite. Jos tankissa on tullut esimerkiksi pihkaa bensasta, niin se lähtee sitten ja tukkii moottori ja tukkii suuttimet ja sen jälkeen joudutaan korjaamolle. Pitääkö paikkansa? No sikäli se etanoli liuottaa erilaisia aineita kuin nämä bensan komponentit, bensat ja siis mitä on bensiini. Sehän on seos erinäköistä hiilivetyä, ei bensiini ole mitään yhtä ainetta, että se sisältää vain yhtä ainetta, vaan se on seos monenlaisista. Se, että jos sitä etanolia sinne lisätty, niin kuin mainitsit tämmöisiä pihkoja ja muita, niin semmoisia saattaa irrota, mutta ne lähtee liukenemaan sieltä yleensä, ne ei tule minään kokkarina ja laattoina sieltä ulos, vaan ne useasti liukenee siihen ja ne tulee sieltä sitten, joko jää suodattimeen tai sitten kulkee sieltä läpi. Mutta suodattimethan täytyy aina säännöllisesti vaihtaa. Semmoinen suositus ei varmaan ole ihan hassu, että siinä kohtaa kun on runsaasti sitä etanolia, niin silloin sitten ruvettaisiin siinä yhteydessä vaihtamaan ne suodattimet sitten, mutta en mä tiedä, en mä muuta oikeastaan siihen tekisi. Niin, jos normaalisti huolettu auto, niin siellä se suodatin sitten aina vaihdetaan. Niin, siellä se vaihdetaan säännöllisesti. Mitä enemmän bensassa on oktaania, onko se sen parempaa bensaa? Oktaanin luku, jos on korkeampi, niin se polttoaine kestää nakutusta silloin paremmin kuin se matala-oktaaninen. Eli korkeampi viritteiset moottorit vaatii sen tähden korkeampi oktaanista polttoainetta. Niiden moottoreiden puristussuhde on korkeampi, ja jollei käytä riittävän korkea puristeista polttoainetta, niin se polttoaine syttyy ilman sitä kipinää, ja silloin se yleensä palaa hallitsemattomasti, silloin se räjähtää se polttoaine, eikä vaan palaa hallitusti, ja se rikkoo moottorin.
Korkeampi oktaaninen on, siis sopiva oktaaniluku siihen moottoriin, se on niin oikeastaan, että sun on turha laittaa siihen matalaviritteiseen moottoriin mitään korkeaoktaanista polttoainetta, sitten ei ole mitään hyötyä. Yleensä se korkeaoktaaninen polttoaine on kalliimpaa, ja jollet sä pysty sitä hyödyntämään millään tavalla siinä, niin se on rahan hukkaa. No nyt ilmeisesti viimeisimmässä tekniikan maailmassa siinä testattiin tätä E10 ja E5 eli 98 bensiiniä, ja niiden hintaero on tällä hetkellä niin pieni, että se on oikeastaan ihmisen kukkarolle ihan sama, kuinka paljon sä sitä sinne pistät. Tekikö valtio tässä, tai onko tässä nyt tapahtunut tämmöinen pikkuinen virhe, että olisi pikkasen pistetty porkkanaa enemmän tuolle E10, niin sitä olisi mennyt enemmän ehkä? Voi olla. Se, että siihen hintaan nyt sitten vaikuttaa se etanolin osuus, ja etanolin hinta sitten määräytyy kai maailmanmarkkinahintojen mukaan. Toki sitä olisi voinut tehdä niin houkuttelevammaksi, koska suomalaiset on aika sellainen niin helppoja ohjailtavia tietyllä tavalla, että jos siinä on niin pieni hintaetu, niin sitä seurataan kyllä. Ehkä sen olisi voinut hiukan eri tavalla jotenkin verotuksellisesti säätää, mutta en tiedä, oliko se sitten, kuinka kauan tätä tämmöistä debattia jaksaa nyt sitten jatkuu, että milloin se sitten jo haihtuu. Silloin kun tämä on tämä 5% etanolilisä tullut tähän, niin en mä muista, että silloin olisi ollut minkäännäköistä debattia tästä samalla tavalla, mitä nyt on tästä E10 ollut. Mä muistan, että olisi E5 ollut jotain debattia. Niin, ei tainnut olla. Ainoa, mistä käytiin paljon keskustelua, oli silloin, kun siirryttiin tähän lyijyttömään bensiiniin. No joo, no siitä on jo niin kauan aikaa, että silloin mä ajan mopolla vielä, että se ei ihan paljon häirinnyt. Taustapeili. Yle. Radio Suomi. Saaniemi, tässä on tämä sinun niin sanottu kokeiluprojekti. Monella ihmisellä ei ole edes mahdollisuutta tehdä tämmöisiä kokeiluja, mitä sä pystyt kokeilemaan. Aluksi pistettiin 98 tankkiin. Mitä sitten tapahtui? Eli 98-oktaanisella tästä vanhasta moottorista, niin tässä on säädettävä ohjaalaite, että se saatiin säädettyä sitten niin optimiin, niin siitä saatiin 320 hevosvoimaa, tähän turboahdettu, yhden paarin ahtopaineella ajettu. Ja sitten me päätettiin kokeilla toisenlaista polttoainetta siinä. Ja tämä polttoaine on sitten tämmöistä korkeaseosetanolia, E85 polttoainetta, eli 85% etanolia. Et kun nyt on näissä muissa polttoaineissa puhutaan tästä 10% tai 5% etanolista, niin tässä on 85% sitä. Ja tämän oktaaniluku on sitten 106. Ja sitä kun sitten tankattiin ja säädettiin polttoaineen syöttö ja sytytysennakot kohdalleen optimiksi, niin saatiin sitä 320 hevosvoiman sijaan saatiin 400 hevosvoimaa samalla ahtopaineella. Voiko tästä päätellä tämmöisen suoran päätöksen, että etanoli on itse asiassa aika hyvä polttoaine? No jos minulta niin tämmöisen moottorin säätäjän tai virittäjän ja suorituskykyyn hakijan näkökulmasta kysyn, niin ehdottomasti. Sehän on sitten parasta nännää. Eikö jotkut kiihdytysautot, eikö ne käytä pelkästään viinaa niin sanotusti? No kiihdytysautoja on sitten, käytetään metanolilla, eli se on alkoholi siinä kun etanolikin myrkyllisempi, että sikäli tämä etanoli on ehkä niin huolettomampi käyttää tällainen niin normaali autoissa. Paljon siinä metanolissa sitten on tämä oktaaniluku? Se on jotakuinkin, siis puhdas metanoli ja puhdas etanoli ne on hyvin lähellä, se on jossain siinä 115 paikkeilla, että E85, niin siinä on sitten muita komponentteja sitten sen etanolin lisäksi, että se on silloin sitten 106. Mutta kilpabensiinit on yleensä tyypillisesti 105 oktaanista, eli tämä on siihen on niin sillä ihan vertailukelpoista tavaraa. Se, että ne kilpabensat maksaa 5-6 euroa litra, ja sitten taas tämä on huomattavasti edullisempaa, tämä E85. Toivottavasti tästä Turun seudullakin yleistyisi nyt tässä keväällä, toivon mukaan odotellaan. Taustapeili. www.radiosuomi.fi.